Motokutsi Norge ja Victory Cross Country edustavat eurooppalaista ja amerikkalaista näkemystä matkamoottoripyöristä. Molemmissa on iso, ilmajäähdytteinen V2-moottori ja 6 vaihdetta. Motokutsissa on huoleton kardaaniveto, Victorissa melkein yhtä hyvä hihnaveto. Motokutsin paino jää tankki täynnä alle 300 kilon. Pyörä on hitaassa vauhdissa hämmästyttävän ketterä. Victory painaa melkein 100 kiloa enemmän. Ison massan, pitkän akselivälin ja voimakkaasti muotoilun ohjaustangon takia Victory on huomattavasti kankeampi käänneltävä. Ajo-ominaisuuksiltaan sekä jenkki että euro ovat mainioita matkapyöriä. Motokutsi Norge suorastaan erinomainen. Se kääntyy keveästi ja seuraa uskollisesti valittua ajolinjaa. Tosin 300 kilometriä yhtä soittoa alkaa puuduttaa takamusta, sillä ajoasennon vaihtaminen ei meinaa onnistua ollenkaan. Koko kate suojaa vartaloa hyvin, vain kädet joutuvat säälle ja ajoviimalle alttiiksi. Victorissa ajoasennon muuttaminen on helppoa pitkien astinlautojen ja vakionopeussäätimen ansiosta. Kate suojaa hyvin kädet ja ylävartalon, mutta sääret jäävät käytännössä vaille suojaa. Cross-countryn ajotuntumaa leimaa rauhallisuus ja jämäkkyys. Iso massa ei käytännössä haittaa yhtään leppoisasti, eli tyylinmukaisesti ajettaessa. Reippaampi ajo ei oikein luonnistu. Vaikka jousitus ja runko toimivat hyvin, pyörän massiivisuus yhdistettynä hieman alamittaisilta tuntuviin jarruihin rauhoittaa menoa. Molempien moottoreissa riittää potkua sujuvaan etenemiseen ja ohituksiin, mutta vauhdin noustessa yli sataseen kummankin pyörän katteet alkavat aiheuttaa varsin pahaa kypärämelua. Siihen ei auta edes motokutsin säädettävä tuulilasi.